Mä oon kasvanut seurakuntanuorissa rippikoulun jälkeen ja ajatus kirkon työstä varmasti vahvistui sitä kautta. Ja luulen niin, että pohdin sitä, että tuleeko minusta sairaanhoitaja vai tuleeko minusta pappi. Ja ehkä tässä sitten yhtyy jollakin tavoin osaa siitä. Tässä on paljon hoidollista elementtiä tässä sairaalapapin työssä ja tässä voi hyödyntää ikään kuin molempia toiveita, vaikka nyt hoitajan koulutusta minulla ei olekaan. Ja ehkä tässä työssä saa elää lähellä ihmisiä. Se on se, minkä mä koen hirmuisen hyvänä ja palkitsevana asiana. Että se sairaala on mun seurakunta ja minä olen se työyhteisöpappi sen seurakunnan keskellä. Ja siinä on jotain semmoista, mistä minä tykkään tavattoman paljon.